Hei, mä oon Kirsi-Teresa Kivelä. Ja mä oon Marika Bergvik. Meillä alkaa yhteinen kurssi, semmoinen kuin tähtien ja juurien vuoropuhelu. Löydä sisäinen viisautesi. Ja mistä tällainen nimi? Tähdet kuvaa astrologiaa, henkimaailmaa ja juuret kuvaa sitä luontoyhteyttä, kiviä ja kristalleja, mutta myös arkea. Ja vuoropuhelu kuvaa käyttöönottoa. Eli miten sä otat kaiken sen tiedon, sen sun oman sisäisen viisauden käyttöön sun arkeen. Ja siihen liittyy astrologian lisäksi myös niin kuin, nyt multa meni ihan sekaisin. Ai niin, mä ajattelin, että... Haluatko, että me otetaan ihan uudestaan? Ei tarvi. Mä voin tossa kohtaa, mä voin leikata sen. Joo, se vaan jatkaa joo. siitä. Joo. Ja mun osuus kurssilla on astrologia. Me tullaan käymään kaikki 12 merkkiä läpi, 10 planeettaa plus Kiiron ja kuun nousu- ja laskusolmut. Ja sitten tietysti 12 huonetta. Ja tutkitaan asiat aina jokaisen omalta henkilökohtaiselta kartalta, että on oikeasti pureudutaan sun omaan sisäiseen maailmaan ja siihen sun omaan sisäiseen viisauteen. Kyllä. Ja mä taas vien teidät niin kuin elementtien kautta tämmöiselle sisäiselle matkalle. Eli tuodaan nämä meidän 4 elementtiä tähän mukaan. Tuli, vesi, maa ja ilma. Ja ruvetaan työskentelemään niiden kautta, erilaisten seremonien kautta, rituaalien. Tuodaan kristallit ja kivet mukaan. Ja myös vähän niin kuin yrttejä ja kasveja tähän mukaan. Ja mun osuus on just viedä teidät semmoiselle sisäiselle matkalle. Ja luoda niitä tapoja ja hetkiä ja semmoista niin kuin läsnäoloa siihen niin kuin omaan elämään ja arkeen. Millä tavalla me voidaan niin kuin pysähtyä hetken, oppia itsestämme, huomata uusia asioita ja myös niin kuin luopua asioista, jotka eivät enää palvele. Ja just tuomalla sitä niin kuin shamanismin niin kuin elementit kanssa siihen mukaan ja sitä luontoyhteyttä, äiti maan yhteys, niin tämä niin kuin paketti, tämmöinen niin kuin käytännön paketti kanssa niin kuin astrologian kanssa, niin siitä tulee tosi semmoinen voimakas, tosi persoonallinen niin kuin syvä matka, mistä niin kuin sä voit just löytää ihan uusia asioita susta itsestäsi. Ja tää niinku enemmän se, että ne asiathan löytyy siinä. Ne on meissä jo. Ne on meissä. Nyt se on vaan se, että me niinku ruvetaan taas muistamaan niitä. Kyllä. Ja mulle astrologia on luontoyhteyttä, koska mä opin luonnosta astrologiaa ja astrologia opettaa mulle luonnosta. Että me mennään yhdessä. Kyllä. Koko ryhmänä sitten. Se on niinku koko ryhmä tekee matkan omaan sisäiseen maailmaan ja me tuodaan ne ylös ja sitten koko ryhmä tukee meidän kaikkien prosessia. Kyllä. Ja käytännön asioista me jaettiin tämä 4 moduulin vuoden mittainen koulutus, niin on vähän hankala ehkä osalle sitoutua vuodeksi, niin sä voit tulla vaikka yhteen moduuliin kerrallaan. Sä voit aloittaa meidän kanssa nyt huhtikuun lopussa. Tai sit sä voit tulla kesällä, syksyllä, talvella mukaan. Jos on joku tietty elementti, joka jotenkin resonoi siihen hetkeen, että mistä haluaa aloittaa tai lähteä käyntiin. Tai sitten valita se yksi, onko se vesi, maa, ilma tai minkä haluaa ottaa. Ja sitten katsoa siitä eteenpäin. Kyllä. Ja tonne videon alle tulee linkit
niihin kaikkeen elementteihin ja päivämääriin sä voit katsoa ne sieltä. Ja sinne tulee myös maksulinkit. Eli sä voit yhden moduulin hinta on jaettu 3 osaan. Että sä voit sen jopa yhden moduulin maksaa 3 osassa ja koko vuoden koulutuksen voit maksaa kerran kuukaudessa. Et siitäkin tulee linkit tonne alas, niin käy valitsemassa sulle sopiva tapa osallistua ja maksaa. Kyllä. Ja me halutaan vaan sanoa tervetuloa mukaan ja kenelle vaan tuntuu, että tämä on nyt sen hetki. Niin, kun kuulet kutsun, niin tule. Kiitos. Kiitos.